Ajattelin pitkästä aikaa kuvata My Weekia. Tänään on oikein hyvä fiilis. Mulla on takana tosi rento viikonloppu. Lepäsin vaan. Olin omissa oloissani, en tehnyt mitään. Ja nyt on hyvä fiilis tästä viikosta. Mä kävin jo aamulla treenaamassa ja nyt menen suihkuun. Ja sitten meillä on tuotantopalaveri tuosta Valion hetki yhdessä -kiertueesta, joka itse asiassa alkaa tällä viikolla. Niin kuvaaja Jessen kanssa tavataan ja käydään läpi yksityiskohtia sitten siitä. Siis tyypit, tuomitkaa tai ette, mutta tänään Harry Potter voitti tanssitunnille menon. Siis mulla olisi tanssitunti kohta alkamassa, mutta nyt mä tein päätöksen, että tänään mun mieli ja keho kaipaa Harry Potterin peluuta enemmän. Ja siis joo, älkää kertoko Markolle tätä. Everything seems quiet. You're the only thing I wanna touch. I'm the plane, you're the pilot. Didn't know that I could feel this much. Save the tears for another day. Save the tears for another day, for another day. Forget about the past. Show me what you got, 'cause right now it's all we have. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Yeah! Hello! Hello! Siis, mulla on tullut niin ihana fiilis tosta ja sellainen lämmin fiilis, että ihanaa, että ihmiset ajattelee näin. Ja mä oon tästä niin innoissani. Siis mä oon ollut niin innoissani tämän kiertueen suunnittelusta, että ette tiedäkään. Ja jos joku tässä vaiheessa ei tiedä, mistä mä puhun, niin mä toteutan tänä vuonna Valion kanssa yhdessä hetki yhdessä -nimisen kiertueen, jossa mä meen mun seuraajien luoksi kylään ja me leivotaan tai tehdään ruokaa yhdessä. Ja tää on vaan niin siisti juttu! Ja nyt mennään 5 kotiin tänä keväänä ja syksyllä sitten 5. Ja vaikka mä teen tämän Valion kanssa, niin mulla on täysin vapaat kädet tuottaa tää itse, joten mä oon nyt suunnitellut sitä reittiä ja varannut hotellihuoneita meidän pienelle tiimille. Mä oon etsinyt reseptejä ja suunnitellut tätä toteutusta ja mä oon niin nauttinut tästä. Tää on jotenkin tosi mun tyylistä hommaa, tällainen niinku ideointi ja suunnittelu ja tämmösen konseptin tuottaminen. Meidän piti aloittaa jo tällä viikolla, mutta tulikin sairastapaus, niin ensi viikolla alkaa. Mennään 2 paikkaan ensi viikolla ja siitä se sitten lähtee. Something on my mind, finally not afraid to say it. No, it took some time, used to read it. No morjesta, mistä soittelee? Going through. No eikö oo? But I got stories too. The fear of being last. Meillä on ollut ihan himmeet työpäivät tänään. Mutta nyt mennään tekemään maailman keski-ikäisin juttu, eli mennään tekemään isoon ruokakauppaan ostokset ja viedään samalla autopesu. Auto kyllä pesua kaipaakin. Mä oon lähdössä Keurulle perjantaina, niin eihän tällaisella autolla kehtää kotiin ajaa. Very dirty. Oh. Nyt tulee täysin vilpitön kehu aviomiestäsi hetki. What? Nimittäin
Siis jos te ette ole vielä kuunnelleet Tomaksen podcastia Puurojengiä, niin tehkää se. Koska siis tämähän on täysin puolueeton suositus multa. Hyvinkin puolueeton. Todella puolueeton. Mutta siis oikeesti mä oon ihminen, joka ei ikinä naura ääneen minkään viihteen äärellä. Mut Puurojengi naurattaa mua ihan pirusti. Sille kannattaa antaa mahdollisuus, jos te ette ole vielä antaneet. Löytyy ilmaisena Spotifysta ja podcast-alustoilta, mistelijä. Eikö näin ole? Näin se on, juu. Kyllä. Oliko kivat kehut? Kivat kehut, kiitoksia siitä. No nyt kelepaa. Se ei ole niin kiva treeni musta. Mä menen enemmän silleen niinku päätyhjänä sinne. Tällaisena päivänä mä menen enemmän silleen niinku Mutta et sä aina siinä järkässä, mikä sulle on annettu. Joo, koska sit se auttaa sitä palautumista. Joo. Mä tällä viikolla mainitsin storissa, että meidän arjessa me Tomaksen kanssa keskustellaan ihan älyttömästi. Siis ihan siis tunteja päivässä saatetaan vaan puhua. Ihan siis tosi vaihtelevista aiheista. Tällä viikolla me ollaan puhuttu paljon muodista, kestävästä muodista, kestävän vaatekaapin rakentamisesta ja niin kuin omista ehkä muuttuneista kriteereistä, että jos haluaa hankkia uuden vaatteen, niin millaisia kriteereitä nykyään sille on. Sitten me ollaan puhuttu paljon podcasteista, hyvän podcast-jakson elementeistä. Sitten me paljon niin kuin ylipäätään seurataan tätä someskeneä ja katsotaan paljon muiden tekijöiden sisältöjä ja puhutaan niistä ja mitä ajatuksia niistä on herännyt. Mutta siis työn lisäksi puhutaan niin kuin muistakin aiheista. Ja se on siis yksi mun lempiasioita meidän arjessa. Se, että molemmat on niin intohimoisia keskustelijoita. Joskus me väitellään, jos me ollaan eri mieltä. Mutta koen kyllä ehdottomasti, että tommonen syvä ja avoin keskusteluyhteys on yksi pitkän parisuhteen salaisuuksista. Että jotenkin mä oon huomannut, että vaikka on ollut toisen kaa tosi pitkään, niin tollasten niinku syvällisten keskustelujen kautta saattaa löytää toisesta ihan uusia puolia, mitä ei oo niinku ennen edes huomannut. Ja se on tosi siistiä. Ja mä oon monesti Tomakselle sanonut, että et sunkaan vaan ei tuu tylsää. Että niinku jotenkin aina se toinen yllättää. Että hei, että toi on tosi kiinnostava tyyppi. Sellainen parisuhde avautuminen nyt tähän väliin. Mitä? What? Don't worry, be happy. Nyt on avokadot niin hyviä. Niin mieti avokadopasta. Jei taas. Mä oon innostunut tekemään taas smoothie bowleja iltapalaksi ja siis tulee ihan nostalgiat mun opiskeluajoista, kun mä asuin Tampereella Ratinassa ja tein aina näitä. Siis niin helppo, niin hyvää ja tässä on jopa vähän semmonen niin kuin jäätelömäinen koostumus, varsinkin jos käyttää jäisiä vadelmia ja vaniljarahkaa. On todellinen ystävä viikonloppu edessä. Eka nyt Keuruulla näen mun lapsuuden ystäviä. Ihania babesejä. Babesit on niinku tän lapsuuden ystävä Keuruuporukan nimi. Ja sitten sunnuntaina mä näen mun Tampere-ystäviä, mun opiskelukavereita.
Ja tämä ryhmä on nimeltään Manse Pirkat. Niin kuin varmaan monella nämä ystäväporukan nimet tulee niin kuin siitä WhatsApp-ryhmän nimestä. Tosi kiva kyllä nähdä niin kuin molempia porukoita pitkästä aikaa. Mä oon ehkä vähän silleen ollut eristäytynyt nyt tän alkuvuoden. Mä en oikein tiedä, että mistä se johtuu. Ehkä siitä, että oli loppuvuodesta jotenkin niin kuormittunut ja poikki, niin mä oon ehkä sit halunnut niin kuin ottaa aikaa itselleni ja levätä ja löytää niin kuin uudestaan sitä semmoista tasapainoa arkeen. Mut nyt tuntuu, että ensimmäistä kertaa pitkään aikaa mulla on tullut semmoinen fiilis, että nyt mun täytyy niin kuin mennä ihmisten ilmoille. Että mä haluan tavata ihmisiä, jutella, olla yhteydessä muihin. Että nyt mä oon ollut niin kuin liikaa yksinäinen susi. Mulla on vähän taipumusta semmoiseen, niin kuin omassa työssänikin. Ja itse asiassa tästä aiheesta mä puhuin Radionovan Sunnuntai-brunssi-podcastissa Esko Eerikäisen kanssa. Niin kuin tavallaan siitä, että tää YouTube-skene ja some-skene, niin mun mielestä se on ollut paljon yhteisöllisempää niin kuin ennen vanhaan, muutamia vuosia sitten, mutta nykyään mun oma fiilis tässä yhteisössä on tosi yksinäinen tällä hetkellä, että mä en niin kuin oikeastaan ole kenenkään kollegan kanssa missään tekemisissä. Ja se voi olla mun niin kuin oma valinta, koska mä oon tällainen luonne, mutta sitten taas ennen mä oon ollut ja on tuntunut, että tää on ollut yhteisöllisempää tää meininki, kun oltiin verkostoissa ja oli kaikkea tapahtumia, oli yhteisiä kuvauksia. Niin tuntuu, että vähän niin kuin koko tämä kulttuuri on muuttunut. Mut toki pitäisi varmaan itse olla aktiivisempi, mutta tämmönen minä oon. Mä mietin oikea! Moi Dino! Eikö sä meinannut tunnistaa? Et sä meinannut? Mä mietin oikea! Mitä? Mä huomaan sut myös. Hei, Eläkoskis. Hyvä! Hyvä, Tiku! Lauantai. Mä oon nyt menossa brunssille. Nää on itse asiassa mun ystävän baby showerit, mitkä me järjestetään hänelle yllätyksenä. Mä toivon, että yllätys onnistuu. Hänellä ei pitäisi olla mitään hajua, että me kaikki ylipäätään ollaan keuruulla samaan aikaan. Ja ollaan järketty hänelle brunssi. Mutta jännittävää. Siis meidän yllätys onnistui ihan täydellisesti. Tää tuleva mama ei yhtään osannut odottaa, että me yhtäkkiä hyökätään sieltä. Ja siis kaikki meni ihan superhyvin ja hän oli otettu ja innoissaan ja iloinen. Tuli kyllä hyvä fiilis. Mutta siis se täytyy sanoa, että kaikki tyypit, lähes kaikki, paitsi minä, oli niinku äiti-ihmisiä, niin puheenaiheet oli silleen, meni vähän yli hiljaisen meikäläiseltä, ei ole niin kuin silleen kauheasti tällaisesta aiheesta kokemusta, mutta sanotaan näin, että opin uutta. Moi! Minä en kuulu ollenkaan, että auto tuli. Joo. No niin. Joku sinä olet menossa sitten sinne. Oon, lähden tästä suoraan.
Mun ystävä Ella järkkäs meidän tyttöporukalle hyvinvointipäivän. Meillä oli eka brunssi ja sitten tollanen niinku äänimaljarentoutus. Oli aika ihanaa. Nyt kotiin. Mulla on vähän töitä vielä nyt näin sunnuntai-iltana, koska huomenna on hetki yhdessä kiertueen eka kuvauspäivä, niin mun täytyy käydä kaupassa ja laittaa kuvauskamat valmiiksi aamuksi. Hei, kiitos tosi paljon, että katsoit tätä My Weekin. Kertokaa, mitä jäi videosta mieleen ja palataan seuraavassa videossa. Siihen asti. And I'll be coming home. And you'll be going strong. And I know there is a reason. Now we're ready to be home.